Terve, me ollaan nyt menossa hot yogaa. Tää on Harrietin paikka. Harriet on meidän ystävä. Mä vähän esittelen teille paikkoja. Täällä on suihku. Me ollaan täällä, hei! Ja täältä hei, löytyy täällä muita. Tuu joo. Tää on joku tunti sitten, hei. Joo, aika tyhjältä näyttää. Mut kohta me ollaan siellä, täytetään toi tila. Mitäs siellä mahtaa olla nyt lämpöasteita? Siellä taitaa olla 37 paikkia hetkellä. Ja 42 pitäisi olla. Joo. Vähän vielä odotetaan, että mä sit lukee iltasanomat. Lue se sen. Tää on niin viihtyisä paikka. Täällä on kaikkea. Kakkoskamera. Vettä ja... Tuossa on vähän hedelmiä. Ja tuolla sitten joukataan. Tänään me tehdään vinjaa saa. Eikö ihanaa? Tuohon voi mennä hetkeksi huilimaan, jos siltä tuntuu. Me ei ymmärrä puhua yhtään. Mä oon kyllä vähän isot nää pöksyt. Tulkaa kokeilemaan, tässä hikoilee litroittain. Se on totta. Se on totta. Niin, että on huvittanut. Hyvää päivänjatkoa.